Joukkueita pyydetään siniviivoille pientä seremoniaa varten. Ranua Rovaniemi yhteistyön kunniaksi ranualaislähtöinen rokin pelaaja Hannu Erkkilä on nimetty Ranua Zoon viralliseksi kummipelaajaksi. Ja tähän liittyen pienen puheen pitää Sauli Saarijärvi. Toistaiseksi Punamänty on ollut varsin vetovoimainen tiimi Ranuan imagomarkkinoinnissa eri tapahtumien yhteydessä. Nyt uskotaan, että vahvassa nousukiidossa olevan rokin kanssa lisää Ranuan näkyvyyttä ja näkyvyyden takumiehenä toimii Ranuan kummipelaaja numero 14, Hannu Erkkilä. Hyvä yleisö, toivotamme tervetulleeksi jäälle myös Jonne Jääkarhun, joka uuttaa Ranua Zoon